scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. Miltä raiteelta tää meidän työmaa lähtee? All my friends are turning green. Yeah, the magicians are Turning junamatkasta. Näin nyt olkoon. this movie that I think you like. This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself, but she's been living on the high shelf. And they come on stars. Running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left-hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat 'cause you gonna sing the words wrong. Matkustettu nyt aika Wrocławissa syksyllä. Wrocławissa liftattiin tämmöisen mestan nimi on Chemnitz. Ja Chemnitzistä sitten ei saatu mitään yöpaikkaa, niin otettiin yöbussi Müncheniin. Nyt me ollaan tää päivä pyöritty Münchenissä ja tosiaan ei oo mitään nyt varmaa, että mitä sitten jatketaan. Kelattiin, että olisi kiva mennä käymään Alpeille, että tässä olisi hyvät kuulemma halvat bussit, 7 € Münchenistä Innsbruckiin. Jos käydään Innsbruckissa pyörisi katsoa vähän Alppeja. Innsbruckin jälkeen ehkä Kardajärvi, katsoa miten elämä etenee, tai sitten Välimerellä. Saksalainen kahvi, joka on hyvä. Just tehdään 11 kylttiä Italian päin lähetään nyt ja täältä Innsbruckista, Itävallasta. Just lähdettiin meidän hostilluot, mikä hostasi meitä 2 yötä sit, 3 päivää ja hyvästeltiin se ja täällä pienet sateet, niin lähdetään liikkeelle. Hei, noin tuolla autossa Juhon takaa. Ja ne oli mennyt hällä grillaan joku kaverin luokse ja ne meni tonne kauppaan ja tuli tähän ja tässä
teillä kali. Hyvä matka. Käytiin näin. Me ollaan tuolla alakerras. Nyt meni just sisään, niin tutustuttiin, siellä oli varmaan Italiasta, no ainakin Saksasta oli 2 äijää, niin kutsuin meidät bileisiin tohon alakertaan torstaiksi, mut olettavasti me lähdetään just huomenna sit niin. Eikö ylihuomenna vai? Ylihuomenna lähdetään Venetsiaan sitten. Mut nyt nautaan viiniistä, suomalaisesta musiikista, tuntuu vitu hyvältä ulkomailla ja meidän maisemista. La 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 la. No niin, homman nimi on nyt se, että Eero nukkuu vielä tuolla ja tehdään ulos puhumaan, ettei se vielä herää. No tosiaan tässä näin pisti musiikit soimaan, se musiikkia ja tein aamupalaa. Kahvia valmiin. Kaikki nyt mennään herättää sitä, katsotaan se reagoi. Eero, hei. Joo. Herää. No niin, me ollaan saatu tänne Venetsiaan, niin kuin varmaan tiedättekin jo. Me tavattiin nää meidän kaverin kaverit, Emil ja Elsa. Ja Erittäin mukavia, nuoria naisia. Hei, missä olet pihalle? Isän